Hei, olen Teemu, 36V. Olen työskennellyt aikaisemmin 8 vuotta asiakaspalvelualalla, puuilossa sekä S-Marketissa, joten tulen hyvin toimeen ihmisten kanssa. Olen myös osittain suorittanut lukiokoulutuksen. Nyt minulla todettiin vihdoin ADHD, joten sain kunnon lääkityksen siihen, joten pystyn keskittymään vihdoinkin asioihin kunnolla. Olen pitkään haaveillut tuosta ICT-alasta ja olen veljeni kanssa opiskellut myös Java ja HTML. Hän on datanomi, joten hän tietää jonkun verran asioista. Koulun kiinnostaa minua suuresti, koska näen tulevaisuuteni ICT-alalla joka tapauksessa. Myös tekoäly kiinnostaa ja sen kehittäminen. Tietokoneita olen käyttänyt ihan pienestä asti, joten MS-DOS-aikaa jopa. Projektit sujuu myös muiden kanssa erittäin hyvin. Se on tuttu lukiosta ja tietenkin muista töistä. Toivottavasti olisin sopiva kandidaatti teidän koulutukseen. Kiitos, hei.